matka on nyt sitten takana. 47 päivää 46 yötä. Eli tuli siinä sitten 1,5 kuukautta mentyä. Ja nyt kun täällä on taas Suomessa, niin mä ajattelin, että mä tekisin tämmösen viimeisen videon, missä sitten vähän avaa tätä, käydään läpi, että mitä nyt sen matka-aikana sitten tapahtukaa. Missä oli yöt ja paljonko tuli maksamaan koko juttu yhteensä, ketä mä tapasin sen aikana. Vähän yleisesti niistä fiiliksistä. Ensimmäisenä ne yöt. Mä tulin nukkuneeksi 14 yötä leirintäalueella, 10 yötä Airbnbssä, 2 yötä Matteuksen luona, 2 yötä autossa, 15 yötä ulkona. Et isoin määrä niistä oli tosissaan ulkona nukkumista. Se oli halvin tapa. Paras ehkä niistä itse asiassa kaikista yöpymispaikoista, missä me oltiin, niin oli yö ulkona Kerpereellä rannassa. Pienessä ranskalaisessa kylässä, jossa niin kun ihmiset varoittelee, että tää on vaarallista, löydetään pieni piiloranta, missä on, se on kivikkoinen ja siellä on, siellä oli semmoinen luolan tapainen, missä sitten paikalliset oli tehnyt pienen nuotion. Se oli jotenkin niin mysteerinen ja semmoinen jännittävä, ihan erilainen kuin muut paikat. Välillä miettii, että sinne pitäisi mennä uudestaan sitten viettämään yö. Sitten hieman vähän budjetista, niin mä olin varannut matkaa varten 900 €, eli 48 päivälle. Ja passit tuli maksamaan vähän alle 600 €, joten yhteensä piti mennä se 1500 €. Se tarkoitti siis sitä, että mä olin jakanut sen 900 € 48 päivälle, niin se tarkoitti 19 € ja 5 senttiä per päivä. Ja se sisälsi siis ruuat, nukkumiset, kaiken muun hauskuuden. Nytten matkan jälkeen niin kävi sitten sillä tavalla, että noin 50 € jäi miinukselle vaan. Elikkä tosi pienellä summalla rahaa selviää, jos on nukkuu ulkona niin kuin mä tein Matteuksen kanssa, mutta elikkä ei tarvii oikeesti isoja summia. 1,5 kuukautta. Ihan, en tiedä, pystyn lähtemään jo uudelle reissulle vaikka. Ja sanon, että ehkä huonommat paikat, missä mä nukuinkin, oli justiinsa hostelit, mitkä oli myös kalleimpia. Ja leirintäalueet, niin parhaimpia oli Airbnb-paikat ja se, että niin kuin sai olla paikallisten kanssa ja keskustella. Siellä oikeasti tapahtui jotain ja ne saattoi olla paljon parempia kuin esimerkiksi sitten hostelli, jotka oli oikeasti tosi tylsiä. Niissä ei ollut mitään kulttuuria. Ehkä niin kuin myös hienointa, mikä oli sitten tuossa ulkona nukkumisessa, oli se justiinsa, että niin kuin puhuin Kerperestä, siinä samalla niin siinä on jonkinlainen jännitys, siinä on se meininki. Sä menet nukkumaan jonnekin, sulla on se vapaus mennä nukkua minne sä haluat. Ja se saattaa olla vähän rankkaa. Mä nukuin tänään 4 asti päivällä, koska mä olin nukkunut 7 päivää ulkona. Kannattaa kokeilla erilaisia juttuja. Mä suosittelen, että jättää hostelit ja hotellit suoraan pois. Et sä et saa siitä mitään irti, sä et ole lomailemassa. Se, että sä nukut ulkona, niin se ei tarkoita sitä, että sä oot matkustanut huonosti tai sä oot jotenkin matkustanut rankasti. On se rankkaa, mutta sä oot silloin matkustanut koko sydämestäsi. Sä oot koko ajan mukana siinä matkalla ja sä silloin altistat itsesi oikeasti kokemuksille. Sun ei tuu kukaan sinne sun hotellihuoneeseen. Sä et joudu mielenkiintoisiin keskusteluihin paikallisten kanssa hostelleissa. Sä joudut turistien kanssa, toisten ihmisten, jotka on tullut ihailemaan sitä paikkaa, jotka ei tiedä mitään siitä paikasta tai mitään siitä kulttuurista. Ne ei tiedä yhtään mitään, että mitä siellä on, ja sä et saa silloin irti siitä mitään. Onhan se hauska tietenkin, sä oot sieltäkin kautta ystäviä, tuttuja, mutta ne molemmat, jotenkin turistit haluaa olla omissa oloissaansa. Et ei haluta niinku tutustua toisiin turisteihin, jotenkin halutaan olla omissa oloissa tosi paljon. Paras on just jos suomalainen tapa, niin meilläkin oli pari kertaa silleen, että nähtiin suomalaisia, niin mehän oltiin Matteuksen kanssa ihan hiipihiljaa. Ei me haluttu puhua niille, ei me haluttu puhua turisteille, me nähdään niitä muutenkin. Me halutaan nähdä niitä paikallisia. Matkaa aikana tuli saatu tosi paljon ystäviä. Tanskasta Marilyn, Luxemburgista Michelle, Madridista Milagros, Kataniasta Claudio, Sirakusasta Pierre ja sitten vielä Sveitsistä tuli sitten Annika. Mä toivon, että pystyn pitämään heihin kaikki yhteyttä ja kiitos heille kaikille siitä, mitä he jakoivat mun kanssani. He oli osa sitä seikkailua. Jokaisella oli oma tyylinsä näyttää, kertoa, jakaa
asioita. Mä uskon, että sen takia mun matka oli niin onnistunut, että mä oikeesti sain tutustua heihin. Mä sain heistä ystäviä. Ja mä toivon, että he tulee joskus tänne Suomeen ja mä menen joskus katsoa heitä uudestaan. Meillä oli Matteuksenkaan vähän sen vauhdikkaampaa menoa ton matkan aikana, että me liikuttiin koko ajan. Mä oman matkani aikana niin tämän passin kanssa 11 kertaa käytin kahden viikon aikana niin junaa. Matteuksen kanssa me käytettiin 1, 2, 3, melkein 3 kokonaista lappusta 64 kertaa. Eli me matkustettiin kyllä todellakin koko hinnan edestä. Ei tarvitse pitää sellaista kiirettä, jos ei se sovi sun tyyliis. Mut mulla ja Matteuksella molemmilla oli se into koko ajan olla liikkeessä. Me haluttiin nähdä uusia paikkoja matkustaa. Ja me mentiin ehkä vähän liian nopeasti, että jotkut paikat oli välillä, että ne olisi voinut olla pitempääkin. Moni paikka olisi myös sellainen, että sinne olisi pitänyt niinku tulla erikseen, vähän niin kuin kaupunkilomalle, että sinne olisi päässyt sisään. Et esimerkiksi Luxemburgissa, niin mähän olin siellä sen melkein viikon, niin se oli just oikea aika. Siinä niinku alkoi tuntua, että pitääkin liikkua eteenpäin. Mutta me haluttiin nähdä monia paikkoja, me haluttiin olla koko ajan liikkeessä ja se antoi sen mahdollisuuden, että me saatiin vertailla, minkälaisia ihmisiä on Portugalissa, minkälaisia Espanjassa, Ranskassa, Italiassa, Sveitsissä, Saksassa, vähän Tanskassa ja jopa Ruotsissa. Siinä tulee ihan erilainen se ja kuva vähän Euroopastakin. Ja me haluttiin kokea se. Ja meillä on se tosissaan, että me ei jaksa pitkällä paikalla. Ja junailuun voi jäädä oikeasti koukkuun. Siis se, että sä oot pari päivää, me oltiin 4 päivää Sirakusassa paikallaan, 5 päivää melkein, niin että se tuntui hyvältä päästä taas junaa, vaikka lennettiinkin sitten sieltä pois. Mutta se tunne vaan, mikä siinä junailuskin on, niin maisemat muuttuu, niin siihen voi jäädä oikeasti koukkuun. Siihen voi addiktoitua. Se on ihmisten tyyli, että ne addiktoituu kaikkeen, mikä on mahtavaa. Ja junailu on mahtavaa. Siellä tapaa ihmisiä, mitä sä et missään lentokoneessa pystyisi näkemään, tai laivassa. Mä en usko, että mikä on sen mahtavempaa, kun junassa joku paikallinen yhtäkkiä alkaa tarjoamaan sen omia eväitä, niin kuin meille tapahtui Kerberen Montpellierin välillä. Niitä vaan tulee niitä tilanteita, ja ne on niitä oikeesti niin kuin sen matkan suolaa. Se on se, niin kuin mikä tekee siitä matkustamisesta niin tärkeetä. Sä opit uusista ihmisistä, mitkä sä sitten kannat mukana koko loppuelämässä. Ne kokemukset kasvattaa sua, ne ihmiset kasvattaa sua kertomalla omista kokemuksistaan ja jakamalla hetkiä sun kanssas. Niin... Joo, tää pitkittyy tää video täällä paljon. Mutta et, ainoa mitä mä haluan siis sanoa niin kuin periaatteessa, että jos jollakulla on mieli lähteä kokeilemaan interreilaamista tai yleensäkin matkustamista, mä suosittelen kokeilemaan vähän erilaista kuin se perusturisti kaupunkiloma. Ja kokeile sitä, että oikeasti lähtee junalla liikkumaan ja menee sinne paikallisten joukkoon. Se pääsee halvalla. Et go for it. Nää mitä se maailmalla on antaa sitten. Musta tuntuu, että jokaisen pitäisi kerran kokeilla sitä. Täällä Suomessakin niin me ihmiset ollaan niin jotenkin vielä sisäänpäin kääntyneitä, että me oikeasti niin ei tiedetä mitään muusta maailmasta. Ja se tekisi meille hyvä oikeasti kaikkien käydä katsomassa, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Vähän sen irrotella. Se on aina hyväksi. Mutta tässä oli tää nytten video ja mä toivoisin, että laittatte kommenttia, että miten on matka mennyt ja kiitos tähän asti tulleista kommenteista, etenkin sulle Unfold. Ne oli todella, todella syvällisiä. Mut joo, laittakaa kommenttia, kertokaa mitä mieltä olitte. Pitäisikö mun tehdä uusi? Mä oon tammikuussa taas nähtävästi lähdössä uudelle reissulle. Ja teinkö mä sitten siitä uuden? Haluatteko nähdä tällaista? Tää oli vähän tällainen kokeiluversio nytten. Puhunko mä suomea, puhunko mä englantia? Nyt tulee taas uusia sitten Wanderscraft-videoita, missä mä teen uusia teoksiani, uusia töitä, eri tilauksia. Siinä sitten tullaan jatkamaan näillä, mutta mä tuun ehkä palaamaan tällaiseen videotyyliin vielä uudelleen. Kiitoksia teille kaikille tuesta. Tykätkää, jakakaa muillekin. Subscribe and stuff ja siitä rataa. Kiitos paljon tästä kaikesta, tästä 1,5 kuukaudesta. Toivon, että tämä innostaa teitä lähteä kokeilemaan itse. Ja jos innostaa, niin ottakaa yhteyttä. Mä voin jakaa tietoini, mitä pystyy. Jos haluatte tietää jotain couchsurfingista, mä voin sen vähän, mitä mä tiedän siitä jakaa. Jos haluatte kysyä jotain,
miten Interrail-passi toimii. Mä ehdin kokeilla nyt kahta eri Interrail-passia. Tai jos on jotain muuta semmoista, niin kuin, että miten men päästä alkuun, niin täällä mä oon. Ottakaa vaan yhteyttä kommenttiin tai sitten sähköpostin kautta, niin katsotaan miten asia menee. Kiitos ja nähdään sitten seuraavassa videossa.